Tervetuloa seuraamaan RTV:n Maailmankuvia-sarjaa. Tänään me puhumme maailmankuvista, sillä meillä on vieraana filosofian lisensiaatti Seppo Ilkka. Tervetuloa. Kiitos. Olet vastikään kirjoittanut uuden kirjan, jonka nimi on Maailma ja sen uusi kuva, alaotsikkeella Henkisyys ja tiede yhteistyössä. Kerrotko hieman alustavasti tästä kirjasta? Joo, tässä kirjassahan käsitellään hyvin monia kysymyksiä, jotka liittyy tähän aihepiiriin, siis tieteelliseen maailmankuvaan ja henkiseen maailmankuvaan molempiin. Ja mulla on semmoinen lähtökohta, että tahdon puhua niistä molemmista niin kuin ystävällisessä mielessä. Että monta kertaa tuntuu olevan niin, että tässä on semmoinen vastakkainasettelu. Ja mun ajatukseni on, että tahdon rakentaa siltaa tähän näiden maailmankuvien välillä. Se on niin kuin lähtökohta. Kyllä. Ennen kuin menemme tarkemmin tähän kirjaan ja sen sisältöön, niin mielelläni kuulisin hieman sitä sun henkilökohtaista tarinaa myöskin siitä, että miten Seppo olet päätynyt niin kuin tämän henkisyyden ja tieteen yhdistämisretkelle, jos näin voisi sanoa. No ne molemmathan ovat olleet mun elämässäni hyvin keskeisesti läsnä, oikeastaan voi sanoa koko ikäni, että hyvin jo nuorena isäni oli hyvin henkisesti tietoinen ihminen. Hän oli kuvanveistäjä Elias Ilkka, yksi Suomen parhaita kuvanveistäjä, sanotaan näin, että Väinö Aaltosen aikalainen, mutta parempi ja vähemmän tunnettu. Ja häneltä sain esimerkiksi nämä Krishnamurtit suunnilleen 15-vuotiaana taikka niillä paikkeina. Siitä se oikeastaan alkoi sitten niin kuin tämmöinen tietoinen henkisyyden etsiminen. Totta kai siinä on erilaisia vaiheita ollut. Että ja sitten menin opiskelemaan. Matematiikka oli pääaine. Sain sitten työpaikankin teknilliseltä korkeakoululta lehtorina. Siinä oli tiettyjä opettajia, jotka tukivat minua silloin. Ja olen siitä heille hyvin kiitollinen, että pääsin tutustumaan tähän tieteelliseen ajatteluun. Siinä on monta aika jännää asiaa. Että esimerkiksi semmoinen, että mulla jäi sitten se väitöskirja niin kuin ihan pikkusta vaille tekemättä, että se oli oikeastaan tehty, mutta se oli semmoinen pieni virhe, joka olisi voitu korjata. Mutta sitten se jäi nyt sitten korjaamatta ja niin sanotusti jäin opettajaksi. Se oli aika jännä asema sitten siellä. Sain siinä niin kuin mulla oli vakituinen virka ja sain siitä sitten niin kuin seurata sivusta, kun siinä sitten ystävät kilpaili paremmista viroista. Ja olin niin kuin sisällä, mutta kuitenkin tavallaan ulkona siinäkin ympäristössä. Että se oli oikein hyvä näköalapaikka. Ja tieteellinen ajattelutapa tuli hyvin tutuksi siinä. Ja henkinen ajattelutapa tuli tutuksi myös. Sain siihenkin sitten koulutusta. Tuure Ara oli tärkeimpiä kouluttajia niin siinä alkuvaiheessa 70-luvulla. Ihan hänen viimeisiä joogakurssejaan siellä sain olla. Sitten mä luin paljon kirjallisuutta. En koskaan lähtenyt mihinkään näistä liikkeistä mukaan, mutta kyllä olen lukenut monia liikkeiden kirjoja. Ja tällä tavalla se on lähtenyt. Kyllä. Mainitsit tosiaan tässä sitä, että nämä etsinnät alkoi jo siellä 15-vuotiaana, kun sait Krishnamurtin teoksia käsiin, niin tosiaan voin hyvin kuvitella, että siitä on myöskin tämä filosofinen ajattelutapa ja etsiminen lähtenyt sitten voimakkaasti liikkeelle. Hän oli erittäin hieno ajattelija. Onko myöskin hän yksi sinun tällaisia niin kuin maailmankuvaan vaikuttaneista henkilöistä, jos lähdetään perkaamaan tavallaan vähän näitä, mitkä vaikutteet on tullut? No kyllä, totta kai on, mutta olen lukenut hänet riittävän hyvin, että en sano olevani krishnamurtilainen, koska hän, joka sanoo olevansa krishnamurtilainen, niin ei ole sellainen. Keitä muita tällaisia ajattelijoita, jotka on niin kuin sinun omaan maailmankuvasi vaikuttanut? No, Paul Branton on varmastikin yksi hyvin merkittävä. Sitten näitä teosofeja olen lukenut. Kyllä myöskin. Lähinnä Leadbeateria, mutta vähemmän Steineria, mutta tiedän hänetkin kyllä ja Ervastia ja muita kyllä olen heitä lukenut kaikkia. Kyllä.
Joo, Paul Fronton on tosiaan itsellekin hyvin tuttu ja rakas kirjailija tavallaan siinä suhteessa, että Salaisen tien ja Yliminän etsimessä ja Yliminän viisautta on näitä tällaisia kirjoja, jotka on ollut hyvin tärkeitä. Kyllä, kun lähdetään pohtimaan tätä henkisyyden ja tieteen yhteistyötä, niin minkälaisena se tällä hetkellä sinun silmissäsi näyttää? Mun silmissäni se näyttää siltä, että se on tietyllä tavalla niin kuin oraalla. Se on itämässä. Koska tässä on ollut semmoisia vanhoja vastakkainasetteluja, mutta toivoisin, että niistä päästäisiin ohi. Ja nyt jos ajatellaan sitten näitä haasteita, mitkä on ollut ja mitä ehkä vieläkin on henkisyyden ja tieteen kättelyssä, niin mitkä sä ottaisit esille? Jaa, että haasteita. No sitten on tietysti tämä materialismi, joka katsoo tietävänsä kaiken ja sanoo, että tieteellä voidaan selittää kaikki. Ja sitten taas henkinen puoli sanoo, että ei ne ymmärrä meitä. Että tässä nyt oikeastaan on ne suurimmat haasteet oikeastaan tällä hetkellä. Mutta olisi hyvä, kun kumpikin ymmärtäisi toista. Ja sitten toinen asia on se, että jos nyt ajatellaan siltä pitkän kehityksen kannalta, niin haluaisin sanoa myöskin sen, että jos joku nyt sitten lähtee niin kuin materialistiksi tässä elämässä, niin sille voi olla monia syitä, jotka tulee vanhemmista elämistä. Esimerkiksi on saattanut olla niin, että on ollut hyvin fanaattinen jonkun uskonnon kannattaja ja sitten on, kuinka ollakaan kuolla kupsahtanut sen jälkeen. Ja ei päässytkään taivaaseen eikä joutunut sinne toiseenkaan paikkaan eikä tullut mitään muutakaan semmoista, vaan semmoista odotettua kohtaloa, vaan nyt on mokoma joutunut taas uudelleen tänne. Ja eihän tässä välitä koko henkisistä asioista, vaan lähtee luottaa vaan tähän aineeseen. Ja näin tekemällä he tekee itse asiassa tälle henkisyydelle hyvin suuren palveluksen, koska he paljastaa siitä paljon semmoista, sanoisinko, höttöä kritisoimalla henkisyyttä. He tuovat sitä höttöä esiin, jolloin höttö voidaan nähdä hötöksi ja nähdä sitten, että missä se millä koiran ydin oikeammin on. Kyllä. Nyt kun lähden katsomaan tätä sisällysluettelua tästä uudesta kirjastasi, niin täällä on nimenomaan hyvin vahvasti tuotu tätä henkistä ajattelupuolta esille ja toisaalta sitten tapasi käsitellä on sitten vähän laajempi näihin asioihin. Mitä lähtisit itse nostamaan tästä kirjasta ihan ensimmäisenä esille, kun ajatellaan lukijaa, joka... Niin, se riippuu tietysti vähän siitä, että mikä tämä lukijan niin kuin taustatietotaso on näistä henkisistä asioista. Jos ajattelemme, että hänellä on niin kuin tämän henkisen tavallaan sanottaisiko niin kuin teorian tiedot on niin kuin olemassa, niin silloin mä lähtisin siitä, että meillähän on näitä monenlaisia käsityksiä esimerkiksi siitä, että minkälaisia ei-fyysisiä olemassaolon tasoja löytyy. Ja niitä kutsutaan nyt sitten astraalitasoksi, mentaalitasoksi ja kausaalitasoksi ja sitten niitä korkeampiakin tasoja on. Ja nyt on sitten tämä uudempi aika äskettäin esiin tullut puhe näistä niin sanotusta dimensioista. Se on minusta hyvin hauska skeema, jolla voidaan kuvata myöskin sitä, minkälaisia nämä ei-fyysiset tasot on. Mutta sitten tulisi muistaa se, että kun meillä on näitä tämmöisiä hierarkioita ja muita, niin ne on kaikki semmoisia tavallaan niin kuin kainalosauvoja tai kävelykeppejä, joiden avulla me kävellään sinne alueelle, jota me ei oikeastaan tunneta. Ja sen takia niin niiden ottaminen semmoiseksi ehdottomaksi totuudeksi ja tekeminen niistä oikeita oppeja, niin se on mielestäni virhe. Ne eivät ole oikeita oppeja, vaan ne on semmoisia apukeinoja, joilla me voidaan niin kuin ymmärtää semmoista, mitä me oikeastaan ei ymmärretä. Mitä ajattelet tavallaan tästä, kun lähdetään miettimään näitä henkisten olemassaolojen tasojen, niin kun siitähän löytyy monenlaista
näkemystä. Teosofiassa on oma näkemyksensä, ja sitten taas vanhassa perinneopeissa uskonnoissa. Ja Steinerilaisilla on omansa, ne kutsuu niitä pikkusen, käyttää samoja nimiä, mutta vähän eri tavalla. Mm. Että tämä voi johtaa muuten sitten myös pieniin niin kuin hämmennyksiin jossain kohdassa. Mutta jos lähdetään miettimään, että mikä on se tieto, joka ihmiselle on sitten se kaikkein omin ja läheisin, niin sehän tulee useimmiten subjektiivisen kokemuksen kautta, eli tavallaan sen omakohtaisuuden kautta, esimerkiksi näissä ruumista poistumiskokemuksista, niin saa ajatuksen ja kokemuksen siitä, että mitä tämä elämä voi olla. Joo. Kyllä siis mä lähden siitä, että jokainen kokemus, jonka joku on kokenut, niin se on hänelle tosi. Hmm. Että ei siitä oikein muuta voi sanoa. Kyllä. Se on hänelle tosi, hän kokee sen ja sitten tulkitsee sen jollakin tavalla, mitä hän on kokenut. Ja voiko näistä subjektiivisista päätelmistä niin tehdä sitten tämmöistä kokonaista niin kuin käsitystä tai hierarkiaa, miten nämä asiat toimii, vai tuleeko siitä 7 miljardia erilaista tarinaa? No kyllä, niin, kyllä me nyt kai sitten kuitenkin aika monissa kohdissa ollaan aika samanlaisia me ihmiset, että toki niissä on yhtäläisyyttä. Että nyt väitä, että jokaisella on ihan ikin oma skaalansa, jossa se menee. Että mutta tietysti sitten se, että kun niistä tehdään tulkintoja, niin niistä tulkinnoista tulee niitä oikeita oppeja helposti. Kyllä. Miten näiden asioiden tieto tavallaan sinulle itselle on tullut? Mitä kautta tavallaan tämän kirjan teksti on sinulle tullut? Miten se on syntynyt? Jaa, se on syntynyt hyvin paljon sillä tavalla, että mä en ole kirjoittanut artikkeleita tässä viimeisten 20 vuoden aikana. Ensin aika paljon minä olen lehteen ja sitten siinä sivussa Ultraan ja nykyään lähinnä Ultraan, tai oikeastaan pelkästään Ultraan viimeisten 5-6 vuoden aikana Ultraan nimenomaan. Ja se on nyt vaan aina tullut jostakin assosiaatiosta tai ties mistä se aihe, että tuosta aiheesta pitäisi kirjoittaa, ja sitten olen kirjoittanut. Kuinka paljon tässä kirjassa on tavallaan niitä omakohtaisia kokemuksia, ajatuksia, tulkintoja ja niin edelleen? Siis mä sanoisin, että kaikki se on kulkenut sen oman koneiston läpi. Mm. Ei se muuten voi syntyä, mutta se, että assosiaatiot tulee, sitten täytyy kuunnella sisäänavaruutta, että mitä sieltä vastataan, kun esittää kysymyksiä. Mutta en nyt sitten mene minkään nimien taakse piiloon tässä, vaan kannan vastuun siitä, mitä olen kirjoittanut. Kyllä. Lähinnä ehkä koitin tuoda esille sitä, että onko jotkut tavallaan henkiset ajattelijat vaikuttanut enemmän kuin toiset. Siinähän on nyt näitä kirjailijoita. Mä olen maininnut Brantonin ja Krishnamurtin, olen maininnut Elizabeth Hitchinkin, olen maininnut siellä jossain kohdassa. Ja sitten on näitä lukuisia erilaisia kanavointeja ja muita. Mutta mä sanoisin niin, että mä olen aika vähän ottanut niin kuin suoraan. Okei, mä olen kyllä siteerannut erilaisia lähteitä siellä aina siellä täällä, ja silloin kun mä siteeraan jotakin lähdettä, niin se tarkoittaa, että mulla on nyt ollut sitten muistissa joku kirjoitus tai joku, niin lähinnä kirjoitus, jossa asianomainen on nyt sitten sanonut jotain. Mutta sittenhän on niin, että mä en nyt sitten vuosien mittaan ole lukenut kaikenlaista, ja kyllä mulla on nyt semmoinen niin kuin täsmällinen muistikuva kadonnut siitä, että mistä kohtaa mikin ajatus nyt saisi sitten semmoisen tietynlaisen lähtökohdan. Niin että mahdollisen tämmöisen kirjallisuusluettelon tekeminen olisi ollut tuossa täysin mahdotonta. En olisi kerta kaikkiaan kyennyt tekemään semmoista. Niin, olen yrittänyt kuunnella tätä universumia, että mitä universumilla on sanottavaa, mutta formuloinnit ovat minun. Kyllä. Haluatko avata sitten tätä sinun omaa tämmöistä sisäistä maailmaasi myöskin näiden henkisten kokemuksien kautta? Tässä on kuitenkin, jos ajatellaan, että kaikkia näitä, mitä olet kirjoittanut, niin se vaatii sitä, että olet joutunut kohtaamaan sitä henkistä todellisuutta enemmän kuin tarpeeksi.
Niin en mä nyt oikeastaan, minusta se teksti on se olennainen tässä, eikä niinkään minä, että. Kyllä, mutta sinä olet kuitenkin kirjoittanut nämä niin kuin esimerkiksi näistä sädeenergioista. Lidbiterillä oli myöskin näitä sädeenergioita. Joo, siellä oli mainittu ensimmäisen kerran. Mutta mitä haluat sanoa näistä sädeenergioista? Mitä ne ovat? Niin, mä tässä nyt viittaisin sitten tähän mestari Hilarioneen, joka sanoi kanavoinnissa, itse asiassa meille annetussa kanavoinnissa sillä tavalla, että älä nyt sitten ole siitä huolissasi, jos et saa kaikkea tietoa säteestä, sillä edes mestarien oppaatkaan eivät tiedä niistä kaikkea. Mutta niinhän niistä on kerrottu, että ne ovat tämmöistä perusenergiaa, jonka avulla itse asiassa koko luomistyö on tapahtunut ja tapahtuu. Ja me osallistumme siihen luomistyöhön niin, että lopuksi kaikki energiat on näiden sädeenergioiden seurausta siitä, että on ne sädeenergiat. Ja sehän on hyvin tämmöinen esoteerinen käsite sitten, että niillähän ei ole semmoista konkreettista fyysisen tason mittalaitetta meillä ei ole, jolla voitaisiin niitä mitata. Pohjautuu nimenomaan tähän Hilarionin kanavointiin vai onko niillä tavallaan sitten tämmöistä omakohtaista kokemusta siitä, että olet vaikka jossain henkisessä tilassa, niin kuin vaikka kehosta poistuneena, niin kyennyt näkemään tällaisia? Niin, mitä tulee näihin kehosta poistumisasioihin, niin nehän on asioita, joita joillekin tapahtuu, mutta niitä mielestäni ei tulisi niin kuin etsiä, joo, vaan elämme tässä tietoisina maailmasta. Ja jotenkin minulla on se ajatus, että me voidaan niin kuin mystifioida näitä tämmöisiä kokemuksia aina vaan vähemmän. Sen parempi, mitä vähemmän mystifioimme niitä. Voidaan vaan olla tietoisia asiasta ja se on siinä. Se oikeastaan riittää. Mutta toisaalta, jos ajatellaan sitä maailmankuvan laajentumista, niin miten se maailmankuva laajenee yksilötasolla, niin sehän voi laajentua myöskin sen subjektiivisen kokemuksen totta kai, kautta. Totta kai, ja vaikka niitä kokemuksia sinällään ei etsisikään, niin niitä voi tulla. Niin, joo. Voi tulla. Ja silloin se on terve tapa, jos niitä vaan tulee. Onko sinulla kokemuksia näistä? No en mä tuommoista kehosta poistumisilmiöstä nyt menisi puhumaan, että niitä olisi ollut, mutta jotain tämmöisiä asioita on kyllä ollut, että joku valo on näkynyt, kun on jotakin asiaa sanotaan nyt pyytänyt. Kyllä on sellaista tapahtunut. Mutta se on enemmänkin sitä, että tulee tietoiseksi. Et jotenkin mä ajattelen, kun mä puhun paljon siitä astraalitason vaikutuksesta siitä, niin nämä tämmöiset kokemukset on oikeastaan sitä, että me etsitään niitä astraalitason kokemuksia. Mutta sen sijaan, jos mennään sitten näille vielä korkeammille olemassaolon tasoille, niin se ei ehkä välttämättä olekaan niin spektakulääristä sitten enää. Vaan ollaan vain yksinkertaisesti tietoisia ja se riittää mun mielestä. Voidaan olla tietoisia ilman tätä teatteria. No, jos nyt ajatellaan näitä erilaisia olevaisuuden tasoja, joihin olet niin kuin kirjoittanut ja joista olet niin kuin tutkinut, niin minkälaisen ajatusrakennelman näistä saa sitä aikaa? Niin, sä tarkoitat nyt niitä dimensioita. Että, joo, no siis. Joo, no se on nyt taas kyllä jostakin tullut jaottelu niin, että siellä on se pohjalla on se 1D, joka on se ihan se aine. Aineen ydin on siellä. Sitten olisi kakkostaso, jossa on nämä luonnonhenget lähinnä. Ja siinä on tämmöistä biologista tapahtumista ja sen tapaista asiaa. Sitten on tämä niin kuin 3D-sanottu, kolmiulotteinen olemassaolo, se, jossa me elämme tässä aineessa ja näemme, että täällä on nyt sitä kirjoja tuolla hyllyssä ja sinä istut siinä ja kamera on tuolla ja tämmöisiä asioita. Ja sitten on se astraalitaso, joka on hyvin paljon mielikuvituksen taso. Se on myöskin, teosofitkin sanoisivat, että myöskin tunnemaailman tasoksi. Ja sehän on kai nyt yleensä se, mitä ihmiset ensimmäiseksi rupeaa kokemaan, jos ne kokee jotakin ei-fyysistä. Ja siinä on nyt sitten se ikävä puoli, että siinä voi sitten myöskin nämä erilaiset harhaanjohtajat asustaa siellä astraalitasolla ja
tätä tulisi kyllä pitää ihan oikeasti niin kuin tietynlaisena riskinä, että sitten on se vaara, että sitten hurahdetaan siihen ja lähdetään seuraamaan jotakin, niin kuin voisi sanoa, virvatulta. No sitten seuraava taso olisi tämä viides taso siinä jaottelussa, joka olisi nyt sitten tämmöinen, niin kuin, no sanotaan nyt, niin kuin valonenkelien taso ja kauneuden taso ja sen tapaisia asioita. Ja monet taiteilijat, kun ne tekee sitä luomistyötä, niin ne menee sinne viidennen tason tietoisuuteen, vaikkei ne ehkä kutsu sitä sillä tavalla. Ja itse asiassa me kaikki ollaan, toimitaan myöskin 4D:ssä tässä ihan ymmärryksen ohella, koska meillä on mielikuvitus. Kuinka paljon unet? Unet, joo, kun me nukutaan, niin unet näkyy 4D:ssä enimmäkseen. On tietysti mahdollista, että uni voi mennä korkeammillekin tasoille, mutta yleensä se on 4D:ssä. Mistä sen eroavaisuuden voi niin kuin erottaa? Mä sanoisin näin, että se on sydän, joka tietää sen. Että se ei ole välttämättä tämmöinen ulkoinen asia, josta sen, vaan se vaan niin kuin tietää, että nyt on isommat tasot pelissä mukana. Joo, mutta sitten sen viidennen sen kauneustason jälkeen tulee sitten tämä kuudes taso, joka on tämmöinen niin kuin abstraktin tietämisen taso. Ja nyt yksi asia, jota mä oon tuossa kirjassa halunnut tuoda esiin, niin on se, että kun meillä on näitä tiedeihmisiä, ja itse nyt olen matematiikkaa tunnen parhaiten tiedeihmisistä, niin matematiikassa on hyvin paljon semmoisia asioita, joita itse asiassa ei ole 3D:ssä, mutta ne on siellä ideoiden tasolla. Ja se on myöskin jotain semmoista, jota me voidaan siis kokea ihan tässä meidän fyysisessä kehossa eläessämme. Ja siitä muuten mestari Deco joku sanoo, että ihminen voi niin kuin olla tietoinen fyysisessä kehossa ollessaan tasoilla 3, 4, 5 ja 6. Siis näillä neljällä tasolla. Ja tätä mä pidän niin kuin aika niin kuin selvänä, että näin todella on. Että se ei ole vaan niin, että me nyt eletään tässä 3D:ssä ja sitten pyritään jollakin mystisillä tempuilla menemään jonnekin 4D:hen tai 5D:hen, jonne sitten joku johdattaa meidät. Me ollaan tietoisia niillä kaikilla, jos me vaan halutaan olla tietoisia, että jolle me suljeta pois sitä tietoisuutta. Vaatiiko se harjoittelua tai jotain? Mitä nyt harjoitteluun tulee, niin tietysti kaikkihan me tarvitaan harjoittelua siinä mielessä, että pitää tehdä jotain, jotta se tulisi tutuksi. Ja niin se on se matematiikan kanssakin. Mä oon sitä ajatellut nyt tässä ja tullut siihen tulokseen, että kun niin monet ihmiset pitää matematiikkaa niin vaikeana, niin se johtuu nimenomaan siitä, että jotta sitä ymmärtäisi kunnolla, niin pitäisi kyetä siihen avautumiselle 6D-tason ajattelulle. Abstraktiin ajatteluun. Ja senhän teki jo antiikin kreikkalaiset, kun ne näki, että siellä Aleksandrian ympärillä oli sitten se Niilin tulva ollut, niin siinä taas häipyi ne tonttimerkit sieltä, että missä kenenkin palsta oli. Ja sitten tarvittiin maanmittari sinne mittaamaan sitä. Mutta nämä kreikkalaiset ajattelijat, niin ne katteli sitä vähän aikaa ja totesi, että joo, että tuossa on jotain tuommoisia abstrakteja sääntöjä, joita voisi niin kuin noudattaa, ja kehitti sen geometrian, joka oli antiikin ajan matematiikasta kaikkein kehittynein haara itse asiassa. Ja se on aika jännä juttu. Kreikan ajattelijat nosti tämmöisen 3D-arkisen toiminnan 6D:hen ideatasolle. Se tapahtui jo silloin, ettei se ole mikään tämän päivän keksintä, että niin tehtäisiin. Onko kysymys nimenomaan sitten, kun puhutaan tällä tasolla, niin miten tavallaan tämä ajatusrakennelma, että onko se ideoiden tasolla tapahtuvaa ja sitten taas toisaalta käytännön tekemiset, niin onko tavallaan se ajatus sisältönä kertoo enemmän sen, että minkä tason opeista on kysymys?
Niin, siis tämä puhe näistä dimensioista 1, 2, 3D, niin sehän on tietysti 6D:ssä myös. Mutta siis se ajatusrakennelma sinänsä, niin se on 6D-rakennelma. Ja nyt tämä 6D-taso on siitä jännä, että siellähän voi olla niinku semmoisia ajatusrakennelmia, jotka on niinku keskenään ristiriitaisia. Ja siitähän niin kuin matematiikan historia 1800-luvulta antaa niin kuin esimerkki, jossa huomattiin, että ei se euklidinen geometria olekaan välttämättä totta, vaan keksittiin näitä epäeuklidisia geometrioita myös. Ja se, mikä on kaikkein kummallisinta ja ihmeellisintä siinä, niin on se, että me tietysti haluttaisiin, että tämmöinen matemaattinen teoria olisi ristiriidaton. Ja me haluttaisiin todistaa, että se on ristiriidaton. Mutta nyt käy niin hauskasti, että se epäeuklidinen geometria on ristiriidaton, jos euklidinen geometria on ristiriidaton ja kääntäen. Eli toisin sanoen, jos ne kaatuu, niin sitten ne kaatua romahtaa yhtä aikaa ja se olisikin aika kolinaa, mitä siitä kuuluisi sitten. Mitä se käytännön tasolla tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että jaa, mitähän se todella tarkoittaisi? Sitä on hyvä kysymys. Joo. Kyllä siinä monet asiat olisi sen jälkeen ihmetyksen alaisia, ainakin se aiheuttaisi. Kyllähän niin kuin tietenkin maailmankuvien romahtamisia ja joo, muuttumisia joo. Tapahtuu kaiken aikaa ja ajatelmarakennelmat, mitä aina tehdään niin, ja luodaan, niin. Kokee kolauksia ja niin edelleen. Niin. Elämä tulee välillä väliin. Niin, mutta luottaisin kyllä aika hyvin näihin geometrian teorioihin, että kyllä aika. Kyllä. No, jos ajatellaan nyt näistä ulottuvuuksista, niin onko näiden 6D-tason yläpuolella vielä jotain? Joo, siellä on sitten niitä korkeampia dimensioita. Ja mikä niiden tehtävä ja tarkoitus on? No, ne on siellä olevaisuudessa. Sitten kun kehitymme korkeammalle, niin voimme päästä varmaan niiden kanssa johonkin yhteyteenkin. Joo. Tässä on nyt semmoinen kohta, joka mun täytyy lukea täältä sattuneesta syystä. Ole hyvä. Näistä. Nimittäin nyt sitten, jos mennään vielä siihen, mitä tämä mestari DK sanoi, niin hän sanoi, että sitten näin seitsemännestä dimensiosta eteenpäin, niin niitä ei nyt sitten enää tässä fyysisessä tasossa oltaessa voi niin kuin kokea suoraan. Mutta mä ajattelisin näin, että me voidaan tehdä kyllä sinne 6D:hen niistä semmoinen käsitys, että minkälaisia ne olisi. Ja semmoinen lyhyenä luonnehdinta, ne seitsemäs dimensio, niin sen luonnehdinta olisi, että valon informaatio ja puhtaan ajattelun välittyminen. Kahdeksas olisi kosminen järjestys ja organisointi. Ja yhdeksäs olisi sitten ekstaasi ja ykseys, tietoisuus. Ja mä olen nyt aika varovainen sanomaan näistä oikeastaan muuta kuin sen, mitä kirjoitin silloin, kun ensimmäisen kerran kirjoitin nämä rivit tässä, koska siinä on semmoinen tietynlainen inspiraation hetki silloin, ja en tahdo rikkoa sitä. Sen takia luen sen täältä, enkä yritä sanoa sulle jotain muuta. Näin. Siis seitsemäs dimensio, 7D, on maallisen havaintokykymme kannalta käsittämättömän eloisa, kirkas ja kaunis kenttä, joka välittää luomisen voimaa ja tietoa, informaatiota, inspiraatiota ja riemua. Voimme ottaa näitä vastaan, jos sallimme niiden koskettaa olemustamme, tunnettamme ja älyämme. Voimme säteillä tuota vaikutusta fyysisen tason elämäämme aina 3D:hen asti ja myös 2D- ja 1D-olemuksiimme. Virta tulee täältä, olemme muuntajia. Kahdeksas dimensio. On taso, jolla kohtaamme kosmisen valtavuuden, asioiden, olentojen, tähtien ja galaksien yhteistoiminnan ja tarkoituksen. Siinä määrin kuin herkkä henkinen sydämemme voi näitä käsittää. Olemme yhtä universumin syvyyksistä kaikuvan laulun kanssa. Emme ainoastaan laula sitä, olemme tuo laulu. Olemme osa tuota suunnatonta järjestystä. Ja sitten on se yhdeksäs dimensio. Paljon on puhuttu ykseydestä, siitä, että olemme yhtä kaiken olevaisen kanssa.
Saamme todellisen kokemuksen tästä vasta, kun olemme valmiita kokemaan 9D-tietoisuutta. Silloin olemme valmiita katsomaan sekä vielä korkeammille tasoille, että edellä kuvatuille tasoille, ja rakastamaan niitä kaikkia, rakastamaan omaa vähäistä itseämme ja sitä osaa meissä, joka ei ykseyttä ymmärrä. Sillä tässä kaikessa ja tästä kaikesta ekstaasi kasvaa ja elää. Ja niin kuin sanottu, niin en oikein halua rikkoa sitä inspiraation hetkeä, jossa nuo sanat tuli. Ja tosiaan siinä nyt puhuttiin siitä ykseydestä, että sitähän paljon puhutaan, että nyt sitten me elämme ykseydessä luonnon kanssa. Ja sehän on hyvin vaikea niin kuin, ja kaiken olevaisen kanssa. Ja sehän on hyvin vaikea asia käsittää niin kuin täällä meidän 3D-olemuksessa. Ja aivan oikein, emme käsitäkään sitä. Mutta näistä... Käsin on esteenä. No se on se, että se asuu siellä ylemmissä, ylemmillä tietoisuuden tasoilla kuin mihin me yllämme arkisesti. Että se on siitä on sanottu siitä viidennestä dimensiosta, että se tuo niin kuin tietyllä tavalla esiin sen, että ykseys on mahdollista. Mutta se varsinainen ykseyden kokeminen, niin se jää kyllä sitten sinne yli fyysisen tason kokemusten. Mm-hmm. Että näin, tämmöinen käsitys mulla nyt ainakin on tästä asiasta. Minkälaisen roolin tai minkälaisen kuvan rakennat ihmiselle tämän kaiken ulottuvuuksien ja ajatuksien maailmaan? Mikä on tämä ihmisen kuva? Millainen olento ihminen on? Ihminen on kehittyvä olento. Me kehitytään. Niin, me tullaan yhä avoimemmaksi näkemään todellisuutta sellaisena kuin se on. Onko se jotain, joka kehittyy, vai onko se jotain, mikä on aina ollut olemassa, mutta me vaan havaitsemme siitä uusia puolia? No toi on varmaankin oikea tulkinta, minkä sanot. Että... Okay. Koska tietenkin se, että kun meillä on tämä, mitä me olemme ja me olemme suhteessa maailman joo. kanssa, joo. olemme niin ollaan, kuitenkin niin kuin vuorovaikutuksellisessa suhteessa, niin määrittämällä sitä toista, niin määrittyy myöskin se toinen. Niin, kyllä, joo. Kun puhutaan uudesta kuvasta tässä sinun kirjassa, niin onko tämä uusi kuva nimenomaan tavallaan tätä niin kuin syvyystason ajattelua, että näihin maailman jakautumista eri dimensioon, vai onko sillä jokin muukin no, merkitys tässä? Joo, siis sehän tulee oikeastaan kaikilla elämänaloilla tässä nyt vastaan, ja nyt puhutaan hyvin paljon siitä siirtymästä jonkin uuteen aikakauteen, jota puhutaan nyt vesimiehen ajasta. No, siinä nyt on kai sitten aika paljon erilaisia mielipiteitä, että milloin se nyt sitten alkaa ja onko se jo ehkä alkanut vai alkaako se 400 vuoden kuluttua. Että siinä on hyvin, ja mä ajattelen siitä, että se onkin pitkä prosessi, että osa ihmisistä ehkä jo on siellä, osa ei ole. Ja osalla menee vielä pitkä aika päästäkseen sinne asti, että ei se ole niin kuin joku kellon aika, jolloin siitä siirrytään vesimiehen aikaa, vaan se on prosessi. Vanhat aikakaudet irtautuu hitaasti ja uudet tulee sitten taas. Mutta siitä, että mikä on uutta, niin nyt kun on tätä henkisyyttä ja sitä koskevia kirjoituksia lukenut ja muuta, niin hyvin paljon niissä käy sillä lailla, että vedotaan aina johonkin, joka oli muinaisessa Egyptissä tai muinaisessa siellä tai muinaisessa Intiassa. Intia on ollut hyvin lähellä mun sydäntäni kyllä monissa kohdassa myöskin. Mutta joka tapauksessa niin kun katsotaan aina sieltä vanhasta, että mikä siellä nyt oli se suuri opettaja siellä ja suuri opettaja tuolla. Okei, ne suuret opettajat ovat olleet suuria opettajia, myönnetään. Ja ne ovat kertoneet kukin omalle aikakaudelleen sitä, mikä juuri sinä aikana on ollut ajankohtaista kertoa julki. Mutta mun mielestä ne olisi hyvä muistaa, että elämme nyt tätä hetkeä. Nyt on siis vuosi 2021 tällä hetkellä ja ollaan menossa eteenpäin. Ja olisi ehkä vielä tärkeämpää se, että mitä me ollaan nyt, mitä me nyt ymmärretään ja mitä me voidaan ymmärtää vastaisuudessa. Aina tulee uutta vastaan. Annetaan sen uuden tulla eikä takerruta siihen, mikä on joku vanha oikea oppi.
Sitä tarkoitan sillä uudella ajalla hyvin paljon. Päästetään uusi aika tulemaan. Kyllä. Nyt jos ajatellaan sitten tieteen roolia tässä tämän kaiken keskellä, eli tämän uuden ajan syntymisen keskellä, niin minkä näkisit tämän tieteen roolin tässä kohdassa? No se tuo ensinnäkin hyvin paljon semmoista konkreettista tietoa siitä, että miten niin kuin asiat toimii, tapahtuu. Ne tapahtuu tietyillä tavoilla. Siinä on tiettyjä lainalaisuuksia olemassa ja niistä on ihan hyvä olla perillä. Ja se on jopa niin kuin henkistä kehitystä, että on niistä perillä. Ei niitä tule vähätellä. Tieteen on tämä tieto. Rooli tavallaan luoda niitä tämmöisiä ideoita, kuinka tämä kokonaisuus toimii. Joo, se käsittelee sitä, että miten asiat toimii. Se käsittelee tänä päivänä erittäin tehokkaasti sitä ja hyvin taitavasti sitä. Siellä on suuria neroja tiedepuolella, jotka ovat kehittäneet sitä. Siellä on hyvin paljon luovaa potentiaalia tarvittu, että on löydetty kaikki ne tieteen tulokset, joita tänä päivänä on käytettävissä. Ja niitä ei pidä missään tapauksessa niin kuin vähätellä sillä perusteella, että me ollaan nyt sitten niin kovin henkisiä, että me tiedetään paremmin. Mutta sitten tieteellä on omat rajansa. Ja se raja on aika paljon nyt näin sen olevan siinä kohdassa, että tiede selittää kyllä, että miten asiat toimii, mutta sitten sen on hyvin vaikea vastata sen, että miksi olet olemassa ja miksi minä olen olemassa. Siihenkin on taas toisaalta niitä erilaisia koulukuntia. Niin. Filosofia tai uskontotiede voi etsimään joo. Vastauksia. Kyllä, joo. Joo, mutta uskontotiedekin, jos olen nyt oikein ymmärtänyt, niin sekin tarkastelee niitä uskontoja vähän niin kuin sillä ulkopuolelta, että siis sitä Jumalan olemassaoloa, niin sitähän ei voida niin kuin todistaa. Ei uskontotiedekään sitä voi todistaa. Se voi sanoa, että siitä on kerrottu sitä ja sitä, mutta sehän ei ole todistus kyllä, että kerrotaan kaikenlaisia asioita. Mutta toisaalta filosofiassakin on olemassa näitä erilaisia ajattelumuotoja, joilla sitä pyritään todistelemaan. Joo, kyllä varmaan. Kyllä, joo. Mitä haluaisit nyt kertoa tästä kirjasta lisää tai muuten tähän aiheeseen ja asiaan liittyen? Mitä en ole tässä nyt kysynyt? No siinä kirjassahan on tietysti käsitelty hyvin monia tämmöisiä yksittäisiä aihepiirejä ja niiden tämmöinen läpikäynti tällaisessa keskustelussa on tietysti aika mahdotonta, että siinä kulus jo liian paljon aikaa yksinkertaisesti tässä. Että suosittelisin hankkimaan sen kirjan ja lukemaan sen kirjan läpi. Mistä tätä kirjaa saa? No sehän on Basan Buksan, sen on kustantanut. Ja sitä on kyllä sitten saatavissa. Mullakin niitä on kotona kyllä muutama kappale, mutta tietysti sitten sopiva määrä kotiin tulevia tilauksia. Kiitos. Mutta joo. Ja sitten on ainakin Atma on myynyt sitä Ultran listoilla, se on ainakin. Kyllä. Ja varmaan kannattaa näistä ainakin henkisen alan kirjakaupoista kysyä. Ja ei mulla ole mitään sitä vastaa, vaikka sitä kysyttäisiin näistä isoistakin kirjakaupoista, koska kyllä se joku saattaa sieltäkin löytää. Että. Olisiko nyt loppusanojen aika? Mitä haluaisit tähän yleisölle vielä lopuksi sanoa? Ehkä pienenä innoittajana vaikka kirjasta. Ehkä mä luen tästä lopusta loppusanat. Että miljoonien vuosien aikajänteellä nykyiset oikeana pitämämme opit, ideologiamme ja uskontomme, valtakuntamme, ristiriitamme ja yhteenliittymämme, voittomme ja tappiomme haalistuvat historian hämärään. Egomme toiveet, halut, pelot ja ilot unohtuvat. Miljoonat vuodet ovat kuin hetki tietoisuuden valtameressä. Kaikki nuo vuodet kulminoituvat nykyhetkeen, jossa teemme valintoja. Tahdommeko edistää vai jarruttaa meitä yhä suurempaan rakkauteen ja viisauteen ohjaavaa kehitystä? Päätämme siitä nyt. Siksi nykyhetki on ratkaiseva. Tulevaisuus kasvaa siitä. Millaisen perinnön tahdomme viedä mukanamme universumiin niistä kokemuksista, joita olemme täällä kokeneet?
Mikäli tahdomme uskoa, että meillä on täällä mielekäs tehtävä, sen täytynee olla juuri tämä. Mitä viemme täältä yhteiseen käyttöön? Tämä siis viittaa siihen vaiheeseen, jolloin kehityksemme täällä maan päällä on ohi. Olemme valmiita lähtemään pois tältä planeetalta lopullisesti ihmiskuntana. Niin tämä lausuma viittasi niin kuin siihen hetkeen. Kiitoksia, Seppo. Kiitos.